Käynyt vastaanotolla kyllä, että semmoinen vähän harvinaisempi rotu kyllä. Ja mulla on semmoinen käsitys, että aika semmoinen perusterve. Toki sitten vähän semmoinen alkukantainen luonne, että en ole itse, kun en ole Shibaa omistanut, niin en ihan ole ehkä päässyt samalle aaltopituudelle vielä. Ihan. No nyt tutustutaan vähän paremmin. Tuohon siis, vaikka Suomessa on yhä yleisempi rotu, niin kaikki ei välttämättä sitä tunne. Shiba ry kertoo noilla nettisivuilla, että rotu on siis vuosituhansia vanha, alun perin metsästykseen, nykyään enemmänkin seurakoiriksi. Ja me otimme yhteyttä tällaiseen Shiban kasvattajaan, joka just oli saanut siis 3 pentua. Minkälaisia terveysvaikeuksia Shiballa voi olla? Heillä ei ole esimerkiksi ongelmia, yleensä ei ole ongelma selkäni, selkä tai jalka, ei ole. Se on vanha rottu, jotka ei ole tehty ihmisen itsestä. Ihminen ei ole siis jalostanut sitä? Ei. Tämä rotu on löytynyt 200 vuotta sitten Japanissa. Näkyykö niistä pennuista jo, minkälaisia luonteita niillä on? Kyllä, heti. He ovat rohkea, tulevat heti, etsivät ja löydävät kikuski ja tapelevat jo heti, että tämä on minun kikuski. Mikä on kikuski? Ja kikuski se on rinnat, josta tuli maito. Jos maito heti ei tule, hän huutaa, niin se on maito. Hänellä on panikkaa. Miksi minä painoin, mutta maito ei tule. Ja 3, se on vähän rauhallinen, mutta sekin näyttää sitä hänen luonteen heti, että minäkin osaan tapella, minäkin osaan purre. Minkä hintaisia ne pennut ovat? Kenneliiton listalle hinta on 3000. Monet sanovat, että korkea hinta, mutta tämä hinta vastaa hyvä laatu ja hyvä terveys ja hyvä koirasta. Sitten katsotaan, että mitkä on niitä edullisempia koiria. Täällä on